Okei, eli nyt me ollaan tässä sitten aloittaa kasailu ja ihan ensimmäisen kannattaa hankkiutua eroon näistä kylkipaneeleista. Ne lähtee aika helposti täältä sormiruuveilla auki. Ja sitten vetämällä. Tehdään kohtalaisen raskaita, näissä on äänenvaimennusmateriaalia kylissä. Ja sitten sama toiselle puolelle. Täällä periaatteessa täällä koneen takapuolella on se, mihin piilotetaan nämä johdot. Täällä on Fractalin omat pidikkeet johdoille, joita voi sitten lisäillä tarpeen mukaan. Johdot kulkee näistä väleistä. Täältä ne tuodaan sisään ja mahdollisimman paljon kuljetellaan johtoja täällä takaosassa. Tänne tulee SSD tai 2 puolikkaat ja HDD, eli hitaat muistit sitten kiinnitellään tähän toiselle puolelle. Ja sitten me lähtee tästä Fractal Designissa niin nämä kattolevyt irti. Täällä pohjassa on tällaiset pienet nipit, joita voi kevyesti puristaa yhteen. Näin, ja sitten työntää samalla ulospäin. Ensimmäinen lähtee tää etuosa edellä alkaen auki. Ja myöhemmät lähtee sitten täältä takaosa edellä niin kohtalaisen kivuttomasti, kunhan saa sieltä nipistettyä sitä palasta. Noin. Me avataan nämä kattoluukut ihan vaan sen takia, että meillä tulee tänne vesijäähy kattoon. Ja täältä tulee sitten tuulettimille ilma, niin me ei voida jättää näitä kattolevyjä tänne paikalle. No Fractal Designin mukana tulee kyljessä tällainen pieni valkoinen paketti, joka pitää sisällään melkoisen kasan ruuveja. Myöskin täällä on Power Supply Screw, eli tarkoittaa sitä, että tämän meidän virtalähteen ruuvit löytyvät täältä laatikosta. Tässä vaiheessa tarvitaan ensimmäistä kertaa työkalua, ruuvimeisseli, joka onkin periaatteessa ainut työkalu, mitä tässä tulee tarvitsemaan. Sitten sijoitetaan siten, että täällä oleva ropelli pääsee imemään täältä pohjasta, nimittäin meillä on täällä pohjassa ilmanottoaukko, niin ropelli alaspäin, tämä virta lähde tänne paikoilleen. Jetsulleikin näin. Jolloin täältä löytyy sitten 4 paikkaa ruuveille, jotka päästään sitten ruuvaamaan. Eli ruuvit tulevat tänne, tänne, tänne ja tänne. No nyt siirrettiin koppa tonne pöydän alle vähäksi aikaa odottelemaan ja seuraavaksi käsitellään tätä emolevyä, joka on otettu täältä paketista. Emolevyn mukaan tulee tämä ohjekirjainen, joka on kohtalaisen tärkeä. Sitä seurataan tässä pitkin asennusta. Lisäksi datansiirtokaapelit, jotka tulee HDD- tai SD-levyihin. 2 kappaleen niitä. Ja sitten tämä suojalevy, joka laitetaan myös ennen kuin laitetaan emolevy paikalleen, niin tämä suojapleksi sinne koppaan kiinni. No vähän sen tästä emolevystä. Täällä tämä kaikkein ylin näistä punaisista, jotka on vähän tälleen harvakseltaan, ne on paikkoja, joihin pystyy laittamaan GPUn, eli näytön ohjaimen. Tässä Gigabitten Gaming 5 mallissa niin se tulee tähän kaikkein ylimpään, mikäli tulee yksi GPU kiinni, eli näytön ohjaaja tähän. Meidän mallissa se laitetaan tähän. Tässä on prosessorin paikka. Täällä vieressä jäähyä varten reijät. Ja täällä on sitten rameille paikat. Tässä ensimmäisenä suositellaan laittamaan näihin mustiin paikkoihin. Ja mikäli tulisi sitten 4 ramia, niin sitten näihin jokaiseen paikalle. Kun prosessori on otettu ulos boksista, niin viimeinen on sitten tämä muovilevy, joka suojaa sitä. Poistossakin on hyvä huolehtia siitä, ettei tule koskeneeksi näihin pinneihin eikä tähän lämpöjohdin levyyn.
Sitä varten täällä on tällaiset käsipaikat, jotka on tällä puolella. Ja täältä saa otettua hyvin prosessorin kyljistä kiinni ilman, että tulee koskeneeksi pinneihin tai rähmineeksi tuota lämpölevyä. Prosessorin asettaminen tapahtuu siten, että täällä kulmassa täällä on kolmio ja samanlainen kolmio löytyy sitten täältä emolevystä. Samoin toinen, mistä tunnistaa, niin täällä on tällaiset pienet lovet ja samanlaiset lovet asottuu sitten tonne prosessorin paikalle sinne vastakappaleeseen. Prosessori ei kuulu painaa, vaan se lasketaan kevyesti paikalleen näin. Ja sen jälkeen voidaan poistaa tästä prosessorin päältä suojalevy. Näin, ja se kannattaa jättää talteen. Seuraavaksi asetetaan levy tähän päälle. Tää saattaa olla vähän kuumottava, se vähän rutisee siinä, kun sitä painellaan sinne, mutta ollos huoleti. Jos se on oikealla paikalla, niin mitään hätää ei ole. Seuraava vaihe on asettaa sitten nämä DDR-muistit tänne emolevyyn kiinni. Tämä on ehkä helpoin vaihe tätä asentamista. Kuten sanottu, katso sieltä emolevyn manuaalista, että mitkä paikat on ensisijaisia. Mutta tässä mallissa tosiaan ne ovat sitten nämä kaksi mustaa, jotka lähtien siitä prosessorin vierestä. Joissakin malleissa on kaksi aukenevaa nipsua, mutta tässä on vain yksi. Ja samoin täällä näette on pieni kolone, joka löytyy myös tuolta emolevystä vastakappaleesta, joten tämä voi mennä vain yhdellä tavalla kiinni tähän. Sitten laittaminen tapahtuu siten, että laitat sen keskelle kiskoa ja painat kevyesti ensin lähempää nipsua, jolloin se lukittautuu sinne. Ja sitten vielä toinen puoli loppuun asti, niin kampa on tukevasti paikallaan. Sama tehdään toiselle muistikammalle. Näissä kannattaa huomioida se, että ainoa herkästi vahingoittuva osa on tuo kultainen kampa tuolla alhaalla. Sen kanssa kannattaa olla varovainen eikä sitä turhaan vahingoittaa. Nyt me ollaan otettu tästä H110i suljettu vesijäähy esiin, joka tulee kohta kiinni emolevyyn, mutta sitä ennen meidän pitää ruuvata täältä nämä tuulettimet, jotka jäähdyttää kiertävää vettä. Täältä ruuvipussista löytyy tällaisia pitkiä ruuveja, joilla pyöritellään sitten jäähyt kiinni. Näitä voi asentaa sitten kahdella eri tavalla, joko siten, että ne työntää poispäin tai vetää ilmaa. Se riippuu vähän siitä, että minkä kokoinen kotelo on ja miten on suunnitellut airflown omassa kotelossa. Okei, ennen kuin me voidaan asentaa tänne emolevy tänne koppaan, niin meidän pitää saada tänne omille paikoilleen sellaiset pystykappaleet. Ne on tällaisia kultaisia pieniä, ne pyöritetään tonne paikalleen. Koska meillä on ATX-emolevy, niin ne tulee näihin A-kohtiin, joita löytyy itse asiassa 9 kappaletta, mutta yhdessä niissä on valmiiksi pystyssä tällainen vastaavanlainen kappale. Ja nämä pyöritellään sormilla alkuun ja sitten tällaisella screwdriverilla, eli ruuviajajalla, niin loppuun asti pyöritellään ne paikalle näihin 8 eri kohtaan. Emolevyn laskeminen koteloon niin kannattaa tehdä kaverin kanssa. Jos lasket sen huonosti koteloon,
niin saatat vahingoittaa alla olevia piirejä, mikä ei tietenkään ole suositeltavaa. Laske emolevy kohti kotelon pohjaa. Työnnä takalevyn liitenne tiukasti paikoilleen, jolloin emolevy asettuu kuin itsestään ruuvien kohdalle. Elikkä jokainen ruuvi on siellä löytänyt aika lailla oman paikkansa. Annetaan kiinnittää sitten täällä tätä suljettua vesijäähyä. Kaveri kannattelee sitä ja laitetaan näihin reikiin ruuvit, jotka sitten tekee sitä virkaa, jota kaveri tekee tällä hetkellä. Nyt emolevy on siellä paikallaan. Ruuvit on laitettu sinne vastakappaleisiin. Ja tänne on sitten kattoon saatu asennettua tää suljetun vesijäähyn tuuletusjärjestelmä. Se tulee melko lähelle tänne kopan omaa tuuletinta. Okei, nyt ollaan tultu asennuksessa siihen vaiheeseen, että päästään laittamaan näytön ohjainta. Tässä meillä on tää GTX 1070 gigapyteltä. Ja jotta me voidaan laittaa näytön ohjaan paikalleen, niin meidän tulee täältä irrottaa näitä suojalevyjä. Näytön ohjaan levyjä. Ja me avataan nyt, me halutaan se tähän sijoittaa, joten me avataan tästä toisiksi ja kolmanneksi ylimmät paikat vapaaksi. Avataan täältä klipsi, jonka jälkeen sitten katsotaan vaan, että sattuu kohilleen. Ja noin se losahti sinne paikalleen. Sieltä nousee klipsi ylös ja silloin se on paikallaan. Sitten kun on losahtanut tuonne paikalle näytön ohjaan, niin ruuvaillaan vielä ne ruuvit takaisin, mitkä lähti siitä suojalevyjen kohdilta pois. Tänne tosiaan tulee SSD. Meillä on tuossa toi Samsungin 850 Evo. Ja se lähtee tästä helposti pyörittämällä irti, jonka jälkeen tämä SSD tullaan kiinnittämään tähän selkäpuolelle. SSD on ruuvattu paikalleen, niin voidaan palauttaa se takaisin paikalleen. Ennen kuin me päästään johdottamaan, niin on vielä HDD-levyn asennus paikalleen. Samalla tavalla ensin avataan fleksi täältä takalta. No, yhdistetään sillä tavalla, että täällä 4 kumitassun alla oleviin reikiin tulee nämä 4 reikää täältä. Me laitetaan tässä näin kohdikkain timakasti kiinni. Nyt kun ne ovat talapidikkeiden varassa, niin voidaan laittaa ruuvi kiinni. No niin, nyt on kuukausi kulunut siitä, kun kone on kasattu. Ja tosiaan niiden muistien jälkeen oli sitten enää edessä tämä johdottaminen. Ja ratkaisu näkyy tässä, että kohtuu siisti saatiin sisältä siitä. Siitä en ottanut videoa, koska se oli itsellekin sen verran epäselvä vaihe, että siellä nyt vedettiin piuhaa sieltä sun täältä ja tutkittiin ja hutkittiin. Mutta kone toimii moitteetta, Windows 10 asennettu tähän. Mä just editoin tässä tätä videoa ja toivottavasti tästä oli teille jotain hyötyä.